No niin, hyvää huomenta. Siinä on vehkeet valaamina lähtö ja pimmeitä vielä on kello 7 ja nyt se tapahtuu pitkästä aikaa. Kuukausi on viime reissusta ja hyiku tuli hiki ja kohta tullaan muuten kylmä, ei oo varmaan kuin aste lämmintä just silleen, että lämpösen puolella. Kyllä on muuten vuotetta mukana. On niin paljon pielää, että niin se pitää ollakin. Ja silti voi olla, että kylmä tullut. Toivottavasti ei tuu. Saapi nähdä. Kello tosiaan 7 tässä. Vähän aikaa sitten sain jo vehkeet valaamiksi. Ootellut tosiaan, että vähän edes kirkastu sitä näkis tuolla rannassa. Mutta kyllä tässä taitaa nyt ruveta sen verran näkemään. Että mennä puuttelemaan tuohon veneetteen näin ikkästi. Lähetään kahtomaan. On pohjoisen tuuli. Pohjoisen tuuli ja semmoista 3-4 metriä. Toivotaan, että ei pitäisi tuulla pahimmasta suunnasta selälle, mutta aika paljon puhaltaa jo tässä pihalla, että toivotaan, että ei ole enempää. Koska muuten tullaan ongelmia. Mutta ei mitään, hei. Lähdetään nauttimaan päivästä. Toivottavasti olisi aamupäivä ainakin semmoista, että pystyttäisiin vetämään, ollaan hyvissä ajoin liikkeelle. Just sen takia, että keli yltyy taas iltapäivään. Niin, onnistus. Ai hyvä, me nyt pistetään vauhtiin suoraan lappuun ja ei muuta kuin manööksi. Tervetuloa videon pariin ja kahaltahan järvelä lisää. Pa ihmeessä kanavatilaukseen ja kellon kuvasta, niin seurantaa aina kun tulee uutta video. Ei mitään, nyt lähetä. Olisiko joku metrinen tapsi? Metrinen tapsi ja siinä tuo läkkärä joku 40 senttiä, 50 senttiä. Ja minä ainakin oli äsken kahtovinna, että ihan mukavasti. Mutta sen verran pimiä vielä, niin ihan mukavasti tuo paiskoa. Ei sitä ei kunnolla eroa. Läkkärä paiskoo ja ravistaa tuota vaappua välillä vähän enemmän. Että melkein näyttää, kun olisi satulalevyllinen vaappu tuossa perässä. Et siinä on tosi pieni uinti tuossa pintamallissa, että se muuten vaan oikeastaan kääntää kylkeen. Niin nyt se antaa tuommoisen haun tuo. Moni sanoo, että tappaa vaapu uin niin kuin pistää tuon tuonne, mutta kyllä tuo nyt minun mielestä tuossa näyttäisi niin kuin ainakin ihan hyvälle, että saa nähdä antaako se sieltä mitään, mutta tuommoisessa vaapussa, missä on oikein niin kuin uinti on vain tuommoinen oikeastaan kyleen kääntö, niin minun mielestähän tuo näyttäisi kyllä ainakin tässä näyttäisi uivan kyllä hyvin. Nyt se läkkärä tahtoo sieltä tulla pintaan, kun ei ole vielä painoa, mutta pistetään sinne punttia vapaariin lissä, niin kahautaan miten se siellä tulee. Kyllä sen pitäisi pienenkin painonkaan ihan saada tuonne pinnan alle pysymään. Ihan puhutaan muutamista rammoista. Minä laitoin 15 se sinne nyt. Ja nyt ollaan itse asiassa siinä, missä veden pitääkin olla. Et alle 10 on nyt VLM. Tuossa oli ajellessakin, niin oli jopa 7. Että nyt on jäähtynyt jo todella rajusti niin kuin viime kerrasta. Kyllä se tuntuu, että siellä on painetta enemmän kuin se läkkärä paiskoo siellä, mutta ihan varmasti, kun siellä on tuommoinen levy, mikä tulee ihan vastapallon. Mut joo, nyt tosiaan kun VLM:tkin on tätä alle 10, niin nyt laitan kyllä painota suurimman osan tuonne jo aika pintaan. Että. Voisin tuohon pistää penneen lähimmät, jotta 5-6-70 vaikka, mutta kyllä ne tuonne alle 40 ramman varmaan nuo laanarit tuonne männää.
semmonen puhalluskin on, niin en lyö mitään 50 vapaaria tuonne. Reilu 40 taitaa mennä nyt. Aina haastava juttu. Ainut mitä en tossa äsken tehnyt, niin olisi pitänyt taas voinut ihan hyvin laittaa. Kaikista paras olisi kun solmistuun vaapu suoraan tuohon siimaan, kun on läkkärä tuossa ja muutenkin se olisi parempi, mutta etenkin tuossa kun on tuo läkkärä, niin sen vois vaikka siihen sitaasta. Mut joo, tässähän meillä on tää uutta värikarttaa, niin sinne on jo kaksi väriä tainnut lähteä. Tuosta lähtee ainakin tuommoinen muikku nyt sinne vielä ja itse asiassa tuossa aika lailla sama väri, millä sainkin silloin aika jytyyn tälle, mutta pistänkin sen, millä se on se jytykkä tullut, koska siinä on se luotto ja tietysti on näin huurus. Tuosta lähtee sitten tuommoinen sinin. Joo. Vauhti nostetaan nyt ainakin, se on ihan selvä. Yli vitosen vauhit ja näin ikkästi. Sinnehän näköjään lähtee mukavasti nuottamiehetkin pyyhkimään meikäläisen nenää etten. Sepä onkin mukaan. Pitähän niihinkin ruokapöytään suoraan. Niin kuin meikänkin. Tää vähän kahdella mihin ne oikein tuosta mäen. Lokit hakkaa pinta. Joo. Semmosta. Äijät muhii tuolla. Haaltu tuolla lahdessa vaikka miten pitkä. Ja heti kun minä olin menossa tästä suoraan eteenpäin, niin jätkät paino suoraan tuohon eteen. Just siin. Ei tässä voi kuin väistellä enää tässä vaiheessa. Siinä ei ollut oikein pelisiniimassa. Ja verkkojakin. Totta kai. Just siinä parhaimmalla ajolinjalla, mistä lohet aina tullaan. Siinä on verkko, joka kerää kalat pois. Maha ei minkään. Joo, kylmä on tuuleksi. Mennään melkein kuutta. Ei mennä ihan kuutta, mennä nyt reilu viitte. Voisi olla sopiva. Aika hurjalle tuntuu tällä purkilla vettä ja jotta kuutta on vähän liikaa. Joo, yhden jutun huomaan tuossa läkkärässä heti. Oisin tuon pitänyt arvatakin. Pistin tuonne toisiksi uloimpaan, niin. Niin paljon jätättää tuon. Nyt kun ollaan yli vitosen vauheessa, niin siellä rupee olemaan sitä vetovastusta jo sen verran. Niin aika paljon jätättää tuo planari. Että en tiedä pitäisikö ottaa pois. Tuo on kyllä varmasti semmosia hittaan vauhin juttuja tuo läkkärä tuolla, että nyt siellä on jo niin paljon vastusta, että se paiskoo siellä niin kauheasti, niin se en tiedä onko se enää hyvää juttu ja miten se noissa käännöksissä ja muuta, niin mitenhän se tulee siellä toimimaan. Ettei se jätätä tuonne tai heitä tuonne ihan huonosti tuonne sivulle, ettei mä muihinkaan sekaas. Varmaan korostuu hittaamassa vauhissa, kun pitää saada uintiin lisää johonkin. Kyllä se hyvän näköiseksi teki tuon uinin, mutta en tiedä uskaltaako sitä. Onkohan tuo nyt hyvä juttu tuolla pitkä. Ei se nyt kyllä se vaapui, kyllä me ei sen usko, mutta miten se muuten tulee siellä toimimaan? Kyllähän se suoralappuna näissä vaiheissa se ui tuo muutenkin tuolla. Tää kahto pitkä, kun se ottaa pois sen. Otetaan nyt vähän aamukahvi. Aamukahvi tosiaan. Tää kääntää tästä vastatuulla ja käyvät taiteilemaan. Kaasuva vallis. Hirmusta kyytiä männöä, kun myötä tuulee vielä. Tajuakka, kun jo toisessa päässä selkä. On viileä.
Joo, kaavetaan kahvikuppia. Käy vähän uottelemaan tapahtumia. Enköhän mie varmaan tuon toisen takilan pistin tosta. En kyllä taida pistää toistaan semmonen heilutus tiellä, että toisaalta se tuo takilatkin, ne vähän vakauttaa tuota touhua tuossa, kun tullaan vastusta. Nää mutkat on hankalia kääntää aina kovalla tuulella, tulee vastatuulta. Kyllä tuo on aika paljon tuulee. On liian kova keli taas. Ei muhan minkään. Tää pitää sitten höyläämään tuonne mahdollisimman lähelle tuota rantaa, mistä tuulee. Ei se muu auta. Mut joo, kahvia koneeseen. Joo, tuskin kalasta. Sinne se oli painunut tuo ihan tonne piehän tuo läkkärä. Läkkärä ja tuota varmaan liian kovaa painea, ei tarpeeksi hyvin painettu kiinni tuohon, niin onneksi kahoin. On kovaa keli, kyllä ihan puhurilla puhaltaa koko ajan. Vaihoin tuonne sen läkkäräätin poikki. Aurinko meinaa tullut tuolta esille vähäsen, mutta no nyt ei ole niin paha kuin ollaan tässä saaren eessä, mutta kyllä siis ihan tuommoinen siis puhurituuli käy koko ajan, että ei ole ehkä pahimmasta mahdollisesta suunnasta, niin nuo aallot ei ihan älyttömät. No kyllä ne kerrentyi jo tuonne, mistä äsken ajelin, mutta nyt on ihan mieto, täytyy höylätä vaan tätä rantaa tässä, mistä suunnasta tuulee. Ainut mahdollisuus, jos meinas vielä tänään olla. En taida viritellä takiloita enkä mitään kahtoo nyt. On tässä sen, mitä pystyy olemaan, ja sitten toisen kerran uusi yritys, kun vähän keli tyyntyy. Mutta aika nätin näköistä rupeaa olemaan jo tuolla rannoilla, että väriä puissa. Toivottavasti saatais tähän joku tapahtumakin. Veikkaan, että aamupäivä on ainut mahdollinen. Mennä iltapäivällä ja tuuli on varmaan semmoista. Täytyy lähteä puolen päivin maita poikkeen, mutta kahdella. Joo, sinne meni peltiä, takilaa ja vaappuja. Toinen saapi nyt antaa olla. Ja täällä sitä männää, ei toistaiseksi tapahtumia. Yhtään kyllä tiedä mitähän kelloa. Olisiko puolisen kymmenen tai jotakin. Jotenkin pystyy nyt vetämään, kun vettää tässä rantaa lähellä. On kylmä. Tää ei oo kylmä, kun on vuotettu tarpeeksi, mutta näpit kyllä jäätyy heti, kun vähän aikaa kuvaa. Joten homma jatkuu. Lokkeja on paljon kyllä. Nyt on ihan mukava olosuhe tällä hetkellä tässä vettä. Ei oo täkyä. Täkyä ei oo kyllä näkynyt ihan niin paljon kuin silloin alakukaulusta. En tiiä. Ei voi pitkiä pätkiä kuvata, näpit jäätyy ihan kokonaan. Ei toistaiseksi vielä yhtään mitään tapahtumia, kello 10. Nuottamiehet vetelöö siellä. Vauhtii 5,5. Kyllä passa. Tyydyttää tarpeet pitkästä aikaa, vaikka ei mitään saisi. Kyllä ne lokit siellä jotta pyörii ihan selvästi. Joo, tää selkä kapenee tänne toiseen suuntaan, niin itse asiassa täällähän on paljon parempi vettä, kun tuulee pohjoisesta, eli tuolta, niin se puhaltaa tälleen näin ja pitkittää suunnassa, kun mennään. Ja se kapenoo tuolle, niin tässähän on jopa ihan mukava vettä. Tässä ei pääse se keli tähän läheskään niin pahasti. Ihan jees. Kahtokin kun nätisti aurinko ruppee sieltä tulemaan. Nimittäin kohta vois olla iskun paikka. Lohi saisi narahtaa kiinni. Lokkeja on kyllä paljon tosiaan. Tuommoista penkan reunaa mennään tuossa. Siitä kävi pinnasta noukkimassa.
Kyllä minulla semmonen kutina on, että vois pärähtää kohta. Tää ei oo niin hyvä. Tää ei oo niin hyvä päätyttää selkää muuten, mut se on nyt vejettävää tiellä, koska se on mahdollisempaa. Ai vitsi, kun lämmittääkin tuo aurinko heti. Oi oi oi. Kyllä se heti lämmittää tuo aurinko vähän. On se mukaan. Ei taida pitkin paista, mut vois olla semmonen sopiva syöntiikkuna tähän. Loppusyksyy, kunhan muutenkin se aina se syönti harvenee ja se on monesti se syö kerran päivää ja se sattuu aina, ainakin iheellä se on sattunut sinne puolen päivän yhden maita. 11-2 välille on sattunut se syönti yleensä. Nyt on muikkuu paikalla. On joku parvi tuossa jossain pinnassa, niin pyörii niin paljon talokkii tuossa ja haukkailee. Toivotaan, jos se nappaisi meikäläisen vielä. Noniin, lähtihän se. Aika hyvä pakitus oli, että plaanari jäi ihan tuonne kyllä. Pistetäänhän merkki. Merkki kaikuu ja niin kahoinkin, kun lokkia oli hirveesti tuossa ja haukka pintaa, että ihan selvästi on muikkuu siinä. Just kuvasin tuossa videolla, että nyt voisi olla semmonen ikkuna, että voisi kalaa ottaa kiinni. Uiko se vastaan vai pääsikö se irti? No, romuut eestä pois. Tää on aina hyvä juttu. En kyllä osaa sanoa, että puhutaanko tässä mitasta vai ei. Elää tiiä, voidaan puhuukin, kun on nimittäin taide. Tää on taimen. Nimittäin 50 senttiä jos riittäs, niin se voi olla, että se ei ihan se ei suota. Ei se riitä. Semmonen. Ei, se on joku 40 senttinen, olisiko tuo. Jaa, nyt on toinen kala. Onko ennen? Voi vitsi, siellä kävi toinen kala kiinni. Uloimmassa. Voi pirulainen, minkä pakituksen otti. Tuommoseen otti. Epätön taimen lasketaan takaisin se siitä. On, täällä on toinen kala. Toinen kala on tiellä. On toinen kala siinä. Kaksi ulointa, eli tupla tärppi. Siinä ne on syömässä nuo selvästi, kun on nuo parvet tuossa. Ne oli ihan pinnassa. Molemmat paukattu JR. Kylläpä virtaa vielä paremmin. Ei oo ves vielä. Toisella puolella pakitti myös tuo uloin. Samanlainen mut järvilohi. Tää on eväätön kuitenkin. Semmonen. Ja kuuneli vitoon, ei oo iso, pistetään takaas. No voi pirulainen, siitä koukkuu. Tuommoseen. 2 JR, tupla tärppi. 1 järvilohi, 1 taime. Uusissa värityksissä. On komi. Ei muuta kuin jatkuu ja
samaan kohta uudestaan. Yes. Kyllä, se oli just kun sanoin, kun kuvasin äsken, niin sen jälkeen se lähti. Oikeastaan tripla tärppi. Ensin lähti toisiksi uloin, siitä taimen joku ehkä nelivitonen. Sitten samaan kokoinen järvilohi uloimasta. Ja tuolla oli ikään syvä pakitus toisen puolen uloimassa. Että siinä oli ihan selkeä paikka ja lokit hakkas silloin sitä pintaa siinä. Että nyt vedetään samaa kohta uudestaan ja pyöritään siinä iltapäivästä vielä pari tuntia. Katsotaan, nyt rupeaa jotta vähän tunnuttelemaankin. Ruppaako se sataa? Molemmat kalat eväättömiä, että aika hyvin. Pitäis varmaan tuoltakin kahtoa tuo uloin, jos sille joku kävi, että ei ui huonosti, mutta joo. Tosiaan, tällä puolella vähän harvemmin vetänyt, mutta nyt löytyy ihan selkeä paikka ainakin. Joo, ja se tuommoista lumihöttöä rupes vähän niinku sateilemaan. Tullaan näkyy tuollakin. Elikkä lohikeli. Selvä lohikeli. Lunta kahtelemaan. Kohta ollaan muuten... Tää on myös hyvä siinä, kun mennään kovaa vauhtia. Niin kerkee hirmu paljon niinku haravoimaan näitä alueita. Nyttenkin niin yli vitosta kun mennään, niin ollaan jo takas. Takas ollaan tuota ja siellä käy taas. Takas ollaan siinä, mistä äsken kalat paukku. Niin ei muuta kuin uotellaan tuossa. Jostain syystä tässä on nyt sitä kallaa, en tiedä. Nyt kävi lunta satamaan joo. No niin. Semmosta. Kyllä. Ja nyt lähti, nyt lähti. Nyt lähti. Nyt lähti. Nyt lähti hyvin. Oh yeah! Nyt pojat män. No niin, pannaan puhelin pois. Nyt lähti. Lunta rupes satamaan ja silloin lähti. Lähin plaanari. Ihan samaa kohta kuin äsken. Äsken tuo tuplatärppi ja otetaan vauhtia pois, siellä on niin kovaa paini. Luulis ainakin mittaa olevan tämä kala. Joo, on aivan selkeä paikka nyt ja työntiikkuna. Ihan selvä. Tää pingahti lähtemään kyllä ihan tosissaan tää kala. Se otti jo oikeesti. Mut niin ne on monesti vielä kun vesi lämmin, niin ne saattaa lähteä vielä. Ne kun jää kiinni, ne lähtee virkeästi, mut sit ne ruppee tulemaankin. Se ei ookaan. Ei ookaan niin iso kalaa. En tiedä, ei sitä mikään hirmonen saata loppupeleissä edes ollut. Hyvä oli lähtö ainakin, en tiedä. Kyllä lunta sattuu. Ei jää näpit kuin adrenaliini ja just nosteli nuo kaksi kallaa ja laski nuo vehket tuonne takaisin. On tullut tässä touhuttuun. On lokkia tässä, siis mitä ihmettä. Mitä täällä tapaa? Ei se loppuja niin iso kalata ja ollutkaan. No nyt se herkki. Ei oo, voi video! Samanlainen. Hirmu hyvät lähdet. Tuossa. Veikko Vaapus. Suora latta. Nätti. Reilu 50 senttinen. Reilu 50 senttiä. Ihan komia. Hyvät lähdet otti. Ei vaan riiti. Ei muuta kuin lasketaan takaisin. Eväätön kala tääkin. Hyvä luppa ainakin.
se kaveri kasteli. Hyvää luppua ainakin jatkoa varten. Tuommosella. Kaksi kallaa nyt peräkkäin. Ihan ei riitä mitoille. 56 senttiä. Kaikki kalaa tullut evättömiä. Hyvälle vaikuttaa. Mutta kun homma jatkuu, lunta vaan sateella, lunta vaan sateella. Mikä varmaan osaa syyllisenä aktivoimista. Ei tää on ihan hullu. Nyt lähti taas. Toisiksi uloin. Nyt otti ihan kunnon hypyt järvilohi. Taas toisiksi uloin, minkä just tuossa laittelin. Laittelin takaisin ja hirmusta hyppyy ottaa nyt. On. Nyt hyppii komiasti. Ainakin täältä kahottuna näyttää mitalliselta, mutta enpä taas mä sanomaan mitään. On vitsi, että hyppyy. Komaita hyppyjä kyllä. Kiääntymässä oltiin. Elikkä vauhti vähän niinku laski. Nyt tullaan vähän huonosti tuolta. Toivottavasti ei mä sekaisin sen muihin. Kyllä nyt rupes syömään kalaa. Kello on aika lailla tasan puolen päätä. Ui että. Komaita hyppyjä tekee. Se on yksi koukkusessa JR. Nyt lähti. Yksi koukkusessa JR. Se on hyvin ottanut siihen. Hyvin ottanut yksi koukkusen kiinni. Niin se ei kyllä lähde pois, vaikka miten hyppii. Saa hyppiä minun puolesta ihan miten taas. Nyt rauhoittu, mut oottakinhan kun tullaan tuohon potkurivirtaan. Kyllä se kohta lähteisi. On tää ainakin iso nyt. Oi mikä haavitus, voi hyvä luoja. Ei riitä. Siitä. 56 senttiä. Ihan ei riitä. Kaveri takaisin kuulinti. Kyllä. Ei tässä on mitään tolokkuu. Just kävin laskemaan tätä äskeistä, niin taas kalaa kiinni. Nyt on jo ihan käsittämätön. Tää lumiko se aktivoi? Se voi olla. Joo, ei oo enää mitään. Nyt on hurja. Ei muuta kuin taas lasketa lisää vehkeet. Ei oo tämmönen. Tämmönen syönti on ollut kyllä ikinä. Kyllä oli hektinen tunti. Veikkaan nyt tunti kaloja. Voisi sanoa käytännössä koko ajan. Tulikas noita nyt 3 plus tuo melkein mitallinen 56 senttinen. Aika hyvä mallinen oli kyllä se. Ihan olisi ollut jo ruokainen, mutta ihan ei sentit riittänyt. Ja kaikki kalat eväättömiä. Että pihlajaveen puolella alla ja hyvältä näyttää. Hyvältä näyttää tulevan suhteen ainakin. 2 taimenta, 2 järvilohta. Sitten oli uloimassa vielä 1 kala kiinni ja just äsken oli toinen kala kiinni tuossa lähimmässä. Toisiksi uloimassa AIK paitsi suoralappusessa ruskavärissä. Ja nyt vietää sama paikka uudestaan. Sadenrintama meni justiinsa ohi, että sen ajan kun lunta satoi, niin kaloja tuli. Nyt se on ainakin todistettu, että olen kuullut, kun isot pojat sanoo, että lohi tulee ja taimen
mutta onko se nyt rantaan lunta kaahtumaa, mutta kyllä ne taisi tulla pintaan ainakin lunta kaahtumaan. Tiukka oli setti. Ja lokit hakkaa edelleen. Topi se vaan tulloo samaan kaluston kanssa, samasta kohtaa. Ja kyllä jos tuos paukkaa kaloja kiinni, niin voi hyvä ei. Haravan kanssa se tulee. Joo, vauhti yli vitonen ja suora lappu, niin hyvin näyttäisi toimiva. Hyviä lähtöjä antaa. Voi vitsi, kun ei ollut tuo äsken. Voi. Hieno haaviiminen oli. Jäi ulkopuolelta kiinni havaakseen koukusta. Ja sit tälleen, niin hyppäs siihen. Onko satteen? Ei. Kahdetta satteen karjun tullut, mutta ei vaan. Tälleen näin, hyppäs ja kalaa kiinni. Ei hyvää huolta. Niin tää on ihan se samaa aikaa, mikä just laski tuonne. Siellä on. No ei vaan oo kyllä taas. Ei tää nyt mitään ihan just istutettua kauhaa kyllä oo sitä. Tämmöstä samaa kohta ainakin, niin pääskö irtittää tää. Kiva, se on uinti. Tykkää näköjään kalaatkin. Mihin tuossa äsken jäin, kun oli höpöttymisiä? No, en tiiä. Ja tuossa kävi sataa. Kyllä on lohisyönnillä lumisat. Ja seuraavaa uotelle. Siis kerkis vähän edes vettä hörkisemmään välissä. Nyt on harvinaista. Mutta mittakala puuttuu, ei se auta kuitenkaan. Painaa vörkkiin. Taki on lauennut. Ei perkele. Nyt on pahaa. Not the time. On vaihtelevaa on keli. Aurinko paistelua välillä ja välillä sattaa lunta ja tämmöistä. Nyt ei oo hetkeä ollut kalatapahtumia. Tai on lähtenyt laskettelemaan aika mukavasti, muuten tyyntyy ainakin. Keli meni taas ihan, piti käydä iltapäivällä tuulemaan kovasti, niin nythän tää tyyntyi. Ja sit se tuli aamulla kovasti, vaikka silloin ei pitänyt vielä tuulla. Ja minkäännäköistä sadetta ei luvannut tälle päivään, mutta ihan perus. Tähän vettä ei oo enää kuin kympin veillä ollaan nyt. No ei se mitään, meillä on laanarit siellä tulossa. Vielä hetki aikoo vajella. Ja määnikkää. On mukavaa pitkästä aikaa. Ai hyvä ihme. On se vaan nättiä. Nättiä touhu. Ei maha mitään. Kyllä täällä on mukava olla, kun vaatetta on vaan pielä. Ja no aamupäivällä ei ollut niin mukava, kun oli tuo keli tuomuun. Tämmönen kuin nytten niin on ihan passaa, ei mitään. Naatitahan vielä. Ja taas. Samaa kohdassa. Ja toisiksi ulointa vii. Ei siis kannata kaataa kahvia kuppiin tämän näköjään aika perussetti tässä. Oi mikä hypyttää! On komea järvilohi, mutta hyvin paljon vaikuttaa. Samaan tyyliseltä kaverilta. Ihme, jos mitoille siis päästä.
jos kamerasta mistään välittyy, niin kahtokin miten on lokkeja tuolla. Just tuolla mistä nyt otti kiinni. On se otettava vieläkin pois tuota. Vauhti on. Tuo vitonen semmonen vauhti, että kalaako on kiinni, niin ei kyllä kehto ihan vitosta painaa, että on sen verran kovaa vastustus. Joo, tää on nyt jo vakio, kun ajaa tästä, niin kalaa on kiinni. Aika. Montakohan kertaa on sanonut, mutta on aika uskomaton. Kuukausi taukoa ja sit kun ruvetaan vetämään, niin sit tosiaan tapahtui. Ja tässä sen näkee, kun luonnosta löytyi merkkejä. Tai no ensinnäkin tuuli ajatti tänne. Sitten luonto antoi merkkejä. Pinnassa olevista täkyistä, mitä ei luota näitä ensinkään. Ja ensimmäiset kalatapahtumat siitä ja sit jään vaan höyläämään tätä samaa paikkaa, niin tässä tätä kallaa on. Hölömö ehkä olisi ollut, jos olisi lähtenyt taas takaisin, missä oli koko aamupäivä, missä ei tapahtunut mitään. Että harmi vaan, että siinä taas mie veikkaa, että siinä käy silleen. Siinä käy silleen, että ei tulla mitoille pääsen. Ei lähellekään. Vitsi, saisko sen ilman haavia tuosta, se ei oo kovin pahasti kiinni. Oh. Jes, hyvä. Ei muuta kuin taas vauhti vitoseen. Homma jää. Joo, tästähän on tullut jo tuttu väri tänään. Hienosti pelaa nuo uudet värit kyllä, todella hienosti. Joo, lasketellaan loppuun tässä aika lailla myötäisen menossa ja lasketellaan tuonne mistä lähettiin ja kerätään samalla kamat ylös. Kommentoi tuohon alle, olisiko se ansainnut siltä sen mittakalan. Ois ollut arvoisensa lopetuspäivälle. 1000 tykkääjää, niin arvotaan sieltä sitten tuommoinen JR-vaappu. Lohihommi, joten jätähän peukku videolle ja käy kommentoimassa alle. Nyt lokki, elää menee lokki sinne. Niin, ei muuta kuin kommenttia ja käyhän ihmeessä tilaamassa kanavaa ja iso kiitos, että pääsit videolla tähän asti. Mie nyt vielä kuvaile, jos se mitä tapahtuu. Lokit havittelulla on noita vuoppuja vissi. Joo, lohipätkiä tulossa lisää mahdollisimman aktiivisesti ja jättäkää sinne kommenttia peukkuun videolle ja paa ihmeessä kanava tilaukseen. Ei maksa mitään ja autat meikäläisen kanavaan kasvamaan ja vaikuttaa videoiden laatuun ja pystyn panostamaan paremmin tähän tupeen juttuun. Iso kiitos, jos näin oot tehnyt ja kiitos myös, jos pääsit videolla tähän asti. Palataan seuraavan parissa. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin se on.